noihin sun nykyisiin kuvioihin, niin jutellaan vähän tuosta, kun sulla oli tämmöinen vuosi office-nomadina tämmöinen projekti, ja sulla oli blogikin tähän liittyen, ja itse asiassa tämän blogin mä pongasin silloin viime syksynä, ja sen jälkeen ajattelin, että olisi hauska keskustella niin kuin tästä sun kokemuksesta. Joo. Sä siellä blogissa sanot muun muassa näin, että Suomea pidetään etätyön edelläkävijä maana, mutta valitettavasti etätyöllä tarkoitetaan yhä usein kotona tehtävää ylityötä. Tästä on muutama vuosi aikaa, kun sä oot tämän kirjoittanut, mutta tilanne on vieläkin näin. Onko? Mun näkemyksen mukaan on. Joo, mä en ole päivittänyt tietojani, joo, mutta mulla on tämmönen hunch, että näin olisi. Joo, mun mielestä etätyö on ihan tosi tyhmä sana. Pitäisi puhua vaan työstä. Aivan. Ja sit on työtä, jota voi tehdä paikasta riippumatta, ja sit on työtä, joka vaatii läsnäoloa. Mutta et se, että puhutaan etätyöstä, niin mitä se niinku edes tarkoittaa? Että se musta niinku sisältää sen ajatuksen, että on oikeaa työtä, jota tehdään jossakin työpaikassa. Ja sitten etätyö on jotakin etäällä tapahtuvaa, vaikka se työhän on aina läsnä, kun sulla on se läppäri tai mikä se sitten onkaan se sun työpäivä. Jos olet jossain tehtaassa töissä, niin se on ihan selvää, että sun työsi on sidottuna siihen tehdaskoneistoon, mutta tietotyö... Joo, ja nythän me tietenkin puhutaan just tietotyöstä, mutta me ollaan hirveän fakkiintuneita siihen ajatukseen, että työtä kuuluu tehdä työpaikalla, toimistossa. Kyllä. Vaikka teknologiset edellytyksethän on ollut ties kuinka kauan niin kuin muuttaa tätä, mutta joku niin kuin aivoissa voisi oikeasti naksahtaa. Mitä sä luulit, mikä siinä on syynä, että miksei tämä niin kuin, miksei tämä ole jo arkipäivää meille tietotyötä tekeville ihmisille? Hyvä kysymys. Ei mulla ole valmista vastausta siihen, mutta osittainhan se on ehkä johtamisen ongelma tai haaste, että johtamista edelleen tapahtuu paljon niin, että ajatellaan, että se perustuu kontrolliin. Että sun pitää nähdä ne työntekijät, tai niiden työntekijöiden pitäisi aina olla jotenkin siinä eli saatavilla. Se tavallaan just se, mitä itsekin on ajatellut, eli luottamuksen puute tavallaan. Luottamuksen puute. Just niin, että se luottamus on tässä kaikessa ihan avainasemassa. Ehkä siinä on myös sellaisia niin kuin syvään juurtuneita käytäntöjä, että esimerkiksi palavereita pidetään kauhean paljon. Kyllä. Ja niitä voisi mun mielestä kyseenalaistaa rankasti, että mun oma kokemus on se, kun mä oon ollut tuolla isoissa korporaatioissa ennen sitten yrittäjäksi ryhtymistä, niin sen jälkeen kun mä oon ryhtynyt tämmöiseksi mikroyrittäjäksi, niin mulla ei ollut yhtään turhaa palaveria. Mä en ole niinku kertaakaan poistunut palaverista silleen, että olipa turhaa. Ja mä en voi sanoa ihan samaa siitä entisestä elämästä, että kyllä siellä paljon pidettiin aika turhanpäiväisiä palavereita. Että kaikkein tyhmintä on se, että ihmiset tulee samaan huoneeseen näpyttelemään läppäriä ja tekemään omia töitään. Ja sitten yksi yrittää ehkä siellä jotakin. Omaa agendaa vetää. Ja täytyy myöntää, että mä oon syyllistynyt itse ihan siihen samaan. Mutta että palaverin käytäntöjä kehittämällä, niin oikeasti voitaisiin päästä niin kuin eroon turhista palavereista. Ja oikeastaan tämän ajattelun voisi kääntää niin, että mitä jos työ tapahtuisi kaikkialla muualla paitsi siellä toimistossa. Ja toimistoon tullaan vain kun on sovittu, että meidän pitää nähdä, että me voidaan edistää meidän yhteisiä asioita. Niin, nimenomaan. Ja silloin sitä aikaa ehkä kunnioitettaisikin paremmin. Niin. Nimenomaan, että sinne ei tulla haahuilemaan ja hengailemaan. Ja siis en tarkoita, haahuilulla ja hengailullakin on tärkeä roolinsa. Joo. Ja sen mä oon huomannut just tässä mun kokeilun aikana. Mutta tavallaan se, että miten töitä tehdään, niin että ihmiset kokee ainakin itse koen ja luulen, että muutkin allekirjoittaa sen, että kun työt etenee ja töitä tehdään sille niin kuin reippaasti, niin se tuntuu kivalta ja siihen syntyy sitä työn imua ja joo. Näin.